Rakas taivaanne Isä, pyydämme siunaustasi jälleen tällekin vaatimattomalle sanalle, jonka olemme sinulta saaneet. Taivaanne Isä, kiitos, että sinä olet luvannut olla lepopäivänä kaikkialla siunaamassa kansaasi. Ja toivomme, että näin on myöskin täällä meidän kanssamme. Ja kiitos jo siunauksista, mitä olemme saaneet. Jeesuksen nimessä, amen. Raamatussa kerrotaan eri henkilöiden kokemuksia, ja niin me niitäkin olemme lukeneet, ja koko maailma lukee niitä kokemuksia. Muri Bibiliya batubwira ku bunararibonye bw'abantu benshi batandukanye, njye ubwanjye nasomye ku bantu benshi batandukanye, kandi natekereza ko n'abantu benshi mu isi babisomyeho. Minäkin kerron teille nyt kokemuksia, oman kokemukseni. Koska ilman sitä ei olisi tätä puhettakaan. No näin, ja kuopkira kuopkira kira, ja nuna ruoan jubkaan, ja kuopkia vanhaan juze muni ibibiinu. Nää kumpantahan kahanti kuopkira ibibiinu. Syyskuun lopulla kävin passien uusimisen haku matkalla Tukholmassa nuorimman tyttäremme perheen kanssa. Mun mielestä kuva tjentä, nagiye kuonjera passporeaan, ja murugendo nteganya rugenda muri Sweden muri Tukholma mwe ni numukobwa wanje. Entinen passini oli jo mennyt vanhaksi ja saadakseni uuden minun oli todistettava siellä henkilöllisyyteni. Pasporanje yari yarashaje ro kugira ngo nyongere igihe nyine ngo mbone indi nshasha byansabye ko manza nakwerekana ibyangombwa byanjye. Kaksi vanhaa ruotsalaista passia ei riittänyt todisteeksi 20 vuoden ajalta. Namfite pasiporo zibiri nyine za Suede ako ntago zari zihagije kugira ngo nerekane nyine ko ari ibyangombwa. Todisteeksi ei riittänyt maistraatin antama ruotsinkielinen virkatodistus henkilötietoineen. Namfite n'urundi rupapuro rwo narahawe kuri magistra nyine kuri polisi ako narwo baravuze ntago ruhagije kugira ngo ntago mbese ruhagije ko ari icyangombwa cyatuma ngiye ntambuka. Todisteeksi ei riittänyt myöskään tyttäreni eikä hänen miehensä todistus minun henkilöllisyydestäni. Ibyangombwa by'umukobwa wanjye n'umugabo we berekana ko ari njyewe nyine nabyo ntabwo byari bihagije kugira abanyemere njyewe ko ndi se wabo ngo ntambuke hamwe nabo. Lopuksi tarjosin suomalaista ajokorttia, kun sinne antaa valokuva ja nimi, mutta sekään ei kelvannut todisteeksi. No ubwanyu mbuze uko mbigenza, nerekana nyine perimi yanjye, kuba ko yari ifoto yanjye n'izina ryanjye nyine kandi ari y'abafini, ariko nayo baravuze ati ntagihagije kuba nayerekana ko ari icyangombwa ngo ntambuke. Tämä eläkeikäinen naisvirkailija kertoi, ettei minusta löydy mitään tietoja heidän tietokoneeltaan. Uyu mugore rero ruhagaza ahangaha ari gusuzuma aravuga ati ngo kuri ibyangombwa byanjye byose nta na kimwe kigaragara muri kompyuta nyine yuko nemerewe gutambuka. Ne oltiin kerta kaikkia umpikujassa. Muri make mbese nari mbuze aho mva niyonja. Koska laivan lähtöön oli paljon aikaa, niin poiskaan ei lähdetty, vaan istuttiin olohuoneen penkille tai sinne odotushuoneen penkille. Hari kubura iminota myinshi kugira ngo ubwato bugende ro twice aho ngaho ho nakwita muri sala turindiriye. Huokaisin taivaanisalle rukouksen, että nyt tarvittaisiin apua. Narasenze data wo mu ijuru mubwira nti ngo buno nkeneye ubufasha bwawe. Siinä odotellessa meidät kutsuttiin uudelleen samalle luukulle. Ako kanya ro nkirindiriye baronje baraduhamagaza aho ngaho mw'imbere. Siellä oli vaihtunut toinen henkilö, hänkin jääkäs nainen. No, ntabwo ubona nasanze mu rubaho rukirimo ahubwo bari bahinduye haje mundi mugore nyine wamusimbuwe. Tämä virkailija oli huomattavasti ystävällisempi. Uyu nguyu byagaragaraga yuko ari umunyaneza kurusha nguwo wanasanze mu bwa mbere. Kerroimme hänelle samat todisteemme uudelleen. Nabo twamubwiye nk'ibyo twabwiye ngo ruhari kare. Ja hänessä syttyi jonkinlainen usko kipinä. Ariko kubw'impamvu ntashobora gusobanura byagaragaye uko twizeye. Niinpä hän sanoi, että otetaan valokuva ja sormenjäljet sekä nimikirjoitus passia varten. Ahita yitonda arambwira ati ngo okay nongeye gufata ifoto unoteri gikumwe cyawe pasiporo yawe itatongera tuyishyiramo imbaraga. Mutta että
Suomesta minun on lähetettävä vielä 3 lisätodistetta henkilöllisyydestäni saadakseni pyydetyn passin. Ariko muri Finland bagombaga kongera kunyohereza ibindi byangombwa bigaragaza nyine byangombwa byanjye kugira ngo yo passport nongere kuyabwa. Ja ne lisätodisteet olivat todistus, että saan työeläkettä Ruotsista. Ibyo byangombwa byo bashakaga ni igipapuro kigaragaza yuko njya mpabwa amafaranga ya pension muri Suède. Todistus sähkösopimuksesta tai laskusta. Icyangombwa cya lasku y'amashanyarazi cyangwa se ya lasku isanzwe yari yose. Todistus vuokrasopimuksesta, vaikka asumme omassa asunnossa. Icyangombwa kigaragaza amasezerano mfitanye n'abankodesha kandi mfite inzu yanjye nakodesha. Nämä todistukset oli lähetettävä kuukauden sisällä tai koko hakemus raukeaa ja menetämme maksun, jonka maksoimme. Ibyangombwa byose bansabaga nagomba kubyohereza mu kwezi cyangwa ntaza kubura iyo pasiporo n'amafaranga natanze kujyanye nyisabe. Hän ehdotti, että jos tuntisin jonkun Ruotsin kansalaisen sieltä Tukholmasta ja tämä tulisi todistamaan 2 tunnin sisällä henkilöllisyyteni, niin he hyväksyisivät sen. Uyu mugore yaravuze ati niba hari umuntu wabuzi w'umuturage wa Suède utuye hano hafi ukaba wamuzana mu masaha 2 agahamya ku ufite ibyangombwa byemewe ndatambikwandikira none ahangaha. En tuntenut ketään, koska kaikki ne asumisvuodet olimme asuneet Göteborgissa. Nta muntu n'umwe nari nzi kuko imyaka yose natuye aho ngaho nari ntuye hano Göteborg. Mieleeni tuli ajatus, että jos Suomen ja Ruotsin välillä tilanne on näin hankalaa, Näissä henkilöissä on se, missä kerran ja Finlandia ja Suede irakumia viidensä hankaa. Mitä se onkaan niillä, jotka saapuvat Ruotsiin tai Suomeen maapallon muista osista? Se ei ole ymmärrä, että viikkiä on tullut Finiin, kun viikko ei viikana kutsia, vaan on vaatunut sen onho, ahandi kure, hanzi ja Finlandia, hanzi ja Suede, hobi ja viikkiä viidensä viikana kutsia. Lopulta kuitenkin kaikki päättyi hyvin. Passini saapui Ruotsin Helsingin suurlähetystöön. Hanyuma rero byose byaje kugenda neza passport yanjye iza kuza kuri ambassade ya Finland Helsinki. Tässä se nyt sitten on. Passport yanjye ihan ifite. Se oli käytävä kuitenkin hakemassa sieltä Helsingistä. Ako nyine byansabye ko nyenda kwizana Helsinki. Kun Jeesus saapui maailmaamme taivaan kansalaisena. Igihe Yesu yazaga mu isi nk'umuturage w'ijuru, hänkin joutui todistamaan henkilöllisyytensä. Nawe byabaye ngombwa yuko yerekana ibyangombwa cyangwa se yerekana aho akomoka n'icyo ari cyo. Hänen oli todistettava messiaanisuutensa, jota oli odotettu jo 4000 vuotta. Yagombaga kwerekana yuko ari Mesiya bategereje imyaka 400. Jeesus oli edeltäpäin tietoinen, mitä papereita tarvittiin todistamaan hänen henkilöllisyytensä. Imyaka 2400 mubare. Yagombaga kwerekana ibyangombwa byose kuyuka ari wenyine mucunguzi bari barategereje. Hän olikin taivaallisella sähköpostilla lähettänyt edeltäpäin yli 1000 sivua papereita. Nawe ni nkaho yari yarohereje ibyangombwa bimuteguriza mu myaka yose akiri mu ijuru aribyo bahanuzi n'abandi bantu bose bamuhangirije. Jota hänet varmasti tunnistettaisiin, kun hän saapuisi. Ibyo byose yabyohereje kugira ngo bazamumenye igihe azaza. Ne paperit ovat nykyisin julkisesti näkyvissä, muun muassa tällaisena kirjana. Ibyo byangombwa byose byohereje rero, n'aka kanya turabizi, birimo kino gitabo cyo dufasha ngaha. Jeesuksen aikana ne tietenkin olivat kirjakäärinä. Ariko mu gihe cya Yesu ntabwo byoroshye kugira ngo bamumenye. Tietoa siis oli, mutta sähköpostit oli heikosti luettu. Ibyangombwa n'ubumenyi byari bihari, ariko ababyohererejwe babisomye nabi. Hän kertoi kuulijoilleen. Yabwiye abumvaga ati. Ettekö siitä syystä eksy, kun ette tunne kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Muri Marko 12:24 yavuze ati, ngo niyo mpamvu karacyase muzayoba kuko mutazi imbaraga z'Imana. Hän oli asunut maailmassamme jo 30 vuotta eikä häntä tunnettu. Yabaye mu isi imyaka 30 ariko ntago bari bamuzi. Ei edes hänen kotikaupunkissaan Nasaretissa.
uretse nibyo naho yakomokaga i Nazareti ntago baramuzi. Kun Jeesus yritti todistaa kirjoitusten avulla olevansa odotettu voideltu Messias. Igihe Yesu yageragezaga kwerekana binyuze mu byanditswe yuko ari we Messias yabategerejwe. Seurakuntalaiset suuttuivat. He pitivät häntä julkeana huijarina. Abo mu rusengero barakaye baramurakarira babona yuko ari umuntu uje guteka imitwe cyasaje kubesha. Ja aikoivat vuoren jyrkänteeltä syöstä hänet kuolemaan. Bagerageza no kumusunika kumusozi ngo bamwice. Silloin tapahtui ihme. Aku hae sabji tangaza. Jeesus poistui vapaana miehenä. Jeesus ei saa chiika agenda rumunu uhagazeneza. Jeesus ei onnistunut tälle seurakunnalle todistamaan henkilöllisyyttään. Kuru rusengero rero Jeesus nabo byamushobokeye yuko yerekana ibyangombwa by'icyaricyo. Koska he eivät tunteneet hänen lähettämiensä sähköpostien sisältöä niin kuin heidän olisi ollut mahdollisuus tuntea. Voisiko Suomessakin toistua samankaltainen tilanne? Jeesuksen tuloa maailmaan me tiedettiin kyllä odottaa. Yesu turabizi yuko yenda kuza kandi yuko benshi bamutegereje. Jopa tietäjät itäisiltä mailta olivat siitä tietoisia. Mu gihe cye n'abanyabwenge baturutse iburengerazuba barabazi yuko yenda kuza kandi ko yahanuwe. He saapuivat Jerusalemiin kyselemään, missä on se äsken syntynyt juutalaisten kuningas. Baje Jerusalemu babariza bati ese umwami w'abayuda avutse arihe. Me näimme hänen tähtensä itäisillä mailla ja olemme tulleet häntä kumartamaan. Vati tkwa muonye munyenyeri ya turutse iburengerazuba none twaje kumushengera cyangwa kumusenga. Kun nämä tietäjät, eli tiedemiehet, kertoivat Jeesuksen jo syntyneet, hämmästyi koko Jerusalem. Abanyabwenge birasirazuba igihe bavugaga yuko Yesu yavutse, abanyerusalemu bose bahise batungurwa. Herodeksen vaatiessa papeilta selitystä, Herode atabaza abapasiteri bose ngo bamusobanure ibiri kuba. Paljastui, että jos Messias on syntynyt, se on tapahtunut kirjoitusten mukaan Betlehemissä. Babirebye neza baravuga bati ngo niba Mesiya yavutse bya byose avukiye Betlehemu. Ja sinne nämä tietäjät eli tiedemiehet menivät löytäen Jeesuksen. Abanyabwenge rero bo bahise bihutira Betlehemu bajya gushaka Yesu. Jeesus oli onnistunut todistamaan henkilöllisyytensä kirjoitusten avulla ollessaan vain seimen lapsi. Jeesu rero yari yarabashije kwerekana icyaricyo binyuze mu byanditswe nk'umuntu nk'umushumba wagombaga kuza. Lisätodisteena Jumala käytti tähteä taivaalla. Ibindi byangombwa Yesu yakoresheje kugira ngo bano banyabwenge bamenye yakoresheje inyenyeri mu bicu. Johannes Kastajakin oli tutkinut Jeesuksen sähköposteja. Umuhanuzi Yohana Umubatiza nawe yari yarabashije gusoma kuri ibi byanditswe Yesu yari yarohereje mbere yuko aza. Hänkin oli tietoinen Jeesuksen syntymän ajankohdasta. Yarazi neza igihe Yesu yagombaga kuvukira. Jumala oli kutsunut hänet kertomaan siitä kansalle. Imana yari yaramuhamagariye kugira ngo abibwirize amahanga yose. Mutta Johannes kirjoittaa. Ako Yohana yaranditse ati. Minä en tuntenut häntä. Naago niigeze kumumenya. Johannekselle luvattiin lisätodiste. Johanneksen ensimmäinen luku. Muri Yohana rimwe murongo 33 niho Yohana bamusezeranije ibindi byangombwa cyase ibindi bibigaragaza. Jakeet 33-34. Johana rimwe 33 ja 34. Ja minä en tuntenut häntä, mutta hän, joka lähetti minut edellä kastamaan, sanoi minulle: se, jonka päälle sinä näit hengen laskeutuvan ja jäävän, hän on se, joka kastaa pyhälle hengelle. Ja minä olen sen nähnyt ja olen todistanut, että tämä on Jumalan poika. Icyakora sinari muzi keretse yuko yantumye kubatirisha amazi yambwiye iti ubwo uzabona umwuka amanukira akagwa kuri we, uwo niwe ubatirishiriza umwuka wera. Nanjye mbibonye mpamya yuko ari umwana w'Imana. Tetehille annettiin tähti lisätodisteena. Abanyabwenge babahereje inyenyeri nk'ikindi kimenyetso. Johannekselle annettiin pyhän hengen näky pyhästä hengestä lisätodisteena. Yohana rero nk'ikindi kimenyetso bamuhaye umwuka wera kwa zamanukira umuntu w'Imana yatoranyije.
Ja Johannes oli niin varma, että Jeesus oli hän, joka poistaa maailman synnin. Yohana yarabizi neza adashidikanya yuko Yesu ari we uzaza kuvana ibyaha byabari mwisi. Täällä kerrotaan Johanneksen 1 ja 29. Muri Johanna rimwe 28. Seuraavana päivänä hän näki Jeesuksen tulevan tykönsä ja sanoi, katso Jumalan karitsa, joka poisottaa maailman synnin. Aravuga ati bukeye bwaho abona Yesu aza aho ari aravuga ati nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Jeesus ei vain anna anteeksi, vaan hän myöskin uudistaa omiensa elämän. Yesu ntago yatanga imbabazi gusa ahubwo ajya duhereza n'ubuzima bushasha. Hän poistaa heistä synnin hallitsevan vallan. Atuvanaho ibyaha byatugize akarande. Sekin on lisää todiste maailmalle. Ikinacyo ni ikindi gihamya ku isi. Kirjoitusten lisäksi. Kiongeye ku byanditswe. Tämän Johanneksen todistuksen seurauksena alkoi tapahtua tapahtumien ketju. Yesu Yohana maze kuvuga ibingibi rero hase hakwikiraho ibindi bintu byinshi bitandukanye. Yesu onnistui todistamaan henkilöllisyytensä muun muassa Andrealle, Pietarille, Filippukselle, Natanaelille. Yesu ese ashobora cyase byawe yasa ashobora kwerekana uwo ari we ku bantu batandukanye barimo Andrea, Petero, Filippo na Natal. Otetaan vielä eräs esimerkki. Kun Jeesus oli aloittanut julkisen tehtävänsä, hän saapui Syykkärin kaupungin lähellä olevalle kaivolle. Jeesu atangiye kubwiriza noneho amahanga hose bigaragara yageze ahantu. Opetuslasten mentyä kaupunkille ruokaostoksille, kaivolle saapui samarialainen nainen, joka ei tuntenut Jeesusta. Yageze ku soko noneho kuri iyo soko abigishwa be bagenda mu mujyi kugura kuguri ibiryo cyase n'ibindi bintu noneho kuri iyo soko haza umusamariya utaruzi Yesu. Yesu aloitti keskustelun pyytäen vettä. Yesu yatangiye kumuganiza amusaba amazi. Keskustelun jatkuessa Jeesus johdatti keskustelun kulkua itsensä tuntemisen suuntaan. Ikiganiro cyarakomeje noneho Yesu agerageza kuzana ikiganiro akiganisha kwimenyekanisha. Kävi ilmi, että näin oli tietoinen Messiaan tulosta maailmaamme. Hän sanoi Jeesukselle, minä tiedän, että Messias on tuleva. Häntä kutsutaan Kristukseksi. Silloin Jeesus sanoi hänelle, minä olen se minä, joka puhun sinun kanssasi. Yesu yasamubwirati uwo ni njyewe ndikuvugana nawe kano kanya. Nämä Jeesuksen sanat henkilöllisyydestään olivat niin suuri kokemus naiselle. Yesu amaze ku aya magambo Yesu ari kuvuga wariwe yabaye ubuhamya bukomeye cyane kuri uyu mugore. Ja jätti vesiastiansa ja lähti kertomaan siitä. Kubera ko yasasiga ibyo yari yaje kuvomeramo ariruka nkajya mu mujyi wose kuvuga aya makuru meza. Tulkaa katsomaan kaivolla olevaa miestä, eihän hän vain ole Kristus. Ati ni muze mwese mbye kureba uriya mugore uri hariya ku soko. Siwe waba ari Kristu ahari. Kaupunkilaiset menivät ja Jeesus sai hyvin monet uskomaan henkilöllisyyteensä. Abo muri uwo murwa bose bahise bamanuka bagenda kumureba, maze Yesu abasha kuba kubasobanura neza uwo ari we. Näille henkilöille tämä löytö ja usko merkitsivät uutta elämää. Kuri aba bantu rero ibyo babashije kuvumbura n'ibyo babashije kubwirwa byari bisobanuye ubuzima bushasha. Sanoivat naiselle, emme enää usko sinun puheesi tähden. Bahise babwira uyu mugore bati tugiye kwizera ibyo umugabo atubwira. Sillä me itse olemme kuulleet ja tiedämme, että tämä totisesti on maailman vapahtaja. Kandi ntago ari ukubera ko uje kubitubwira, ahubwo ni uko tubyizera by'ukuri kandi tubizi yuko ukari ukuri unariwe wasezeranijwe kuza kubwira ukuri amahanga. Sana vapahtaja tarkoittaa, hän on vapauttava synnin vallasta. Niwe mucunguzi wacu, gucungura rero bisobanuye yuko yagomba kutuvana mu byaha byatugize akarande. Tapaus Nikodemus tuli myöskin Jeesuksen luo.
mu bandi bantu tuzi basanze Yesu harimo uwitwa Nikodemo. Hänkään ei tuntenut Jeesusta. Näin hän kuin eräsi Jeesu. Nikodemus oli hallitusmiehenä tietoinen Johannes Kastajan julistuksesta. Hän ei ollut saanut varmuutta Jeesuksesta. Nikodemus oli muun arukomeen, mutta nyt jo jihetse eräsi, kun Johanna ja Rumu Giri Zabutumina, kun hän kuin eräsi Jeesu kuin Jeesu. Nyt hän oli tullut Jeesuksen luo. Hänkään ei ollut eräsi asanga Jeesu. Mutta ei vieläkään saanut varmuutta Jeesuksesta. Ariko nubwo yamusangaga ntago yarasobanukiwe byimbitse ibya Yesu. Vasta kolmas kohtaaminen Jeesuksen kanssa sai hänet vakuuttuneeksi Jeesuksen taivaallisesta kansalaisuudesta. Bwa gatatu bongeye guhura niho yemejwe neza yuko Yesu ariwe waturutse mu ijuru kandi wasezeranijwe. Varmuus tuli Jeesuksen sanoista. Yabashije kubyemezwa n'amagambo Yesu yamubwiye. Johanneksen 3:14. Muri Johanna igice cya gatatu mu rongo wa 14. Siitä eteenpäin. Ugakomeza imbere. Ja niin kuin Moosi lensi käärmeen erämaassa, niin pitää ihmisen poika ylennettämään. Että jokaiselle, joka hänen jo uskoo, olisi iankaikkinen elämä. Kandi nkuko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että antoi ainakaan sen poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Kuko imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizeye wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Kun Jeesu oli korotettu ristille, Nikodemus tuli uskoon. Igihe Yesu bamumanika ku musaraba rero, Nikodemu noneho byamujemo byimbitse kurushaho. Hänestä öisestä hiippailijasta tuli julkisesti Jeesuksen opetuslapsi. Ja hoza rumuntu mbere yuko yasamanuka wa mwizeraga ameze nkuwihisha ariko Yesu agaragaza hose mu mahanga yuko ari umwizera wa Yesu. Pyhä henki uudisti hänet. Umwuka wera wabashije kumubyutsa bwa kabiri. Näitä maan tiedemiehet uskoivat vastasyntyneen Jeesuksen olevan taivaan kansalaisen. Nyabwenge y'urasirazuba bize yuko Yesu bamwiza kivuka yuko ari umuntu waturutse mu ijuru. Nikodemus uskoi vasta sitten kun Yesu oli kuollut kuningas. Nikodemu rero yabashije kubyemera ari uko Yesu amaze gupfa nk'umwami. Näin erilaisia me olemme. Uku nguku rero niko dutandukanye. Mitä näihin Jeesuksen lähettämiin sähköposteihin tulee? Iyo bije rero kuri izi nzandiko Yesu yohereje. Niin muistatte Emmauskylän tapahtumat. Tukiuka ibimwe byabaye mu murwa umwe. Kaksi opetuslasta kulki masentuneina. Igihe abigishwa babiri ba Yesu bagendaga. Yesu oli kuollut. Eihän näin pitänyt tapahtua. Yesu yamaze gupfa kandi batari bazi yuko agomba gupfa by'ukuri ngo bamwice bamuhambe. Silloin he kohtasivat erään muukalaisen, joka tunsi Jeesuksen lähettämät sähköpostit. Mu gihe abigishwa babiri bagendaga rero barakaye ngo Yesu yapfuye bahuye n'undi muntu batari bazi wari uzi ibyigishwa bya Yesu nawe. Tämä muukalainen alkoi Mooseksesta ja kaikista profeetoista ja selitti heille, mitä kaikissa kirjoituksissa oli kerrottu. Uyu muntu batari basobanukiwe rero yatangiye kubaganiriza ibyerekeranye na Mose n'abahanuzi bose bamubanjirije, atangira no kuvuga ibintu byose byavuzwe ku bahanuzi. Ilta aterialla he tajusivat, muukalainen olikin ylös noussut Jeesus. Nimugoroba ari igihe basangiraga baje gusobanukirwa yuko uyu muntu batari bazi wapfe urupfa kuzana nabo yari Yesu. Kirjoituksiin liittyy aina siunaus. Mu byanditswe byera buri gihe bijyana no guhabwa umugisha. Kirjoitusten lisäksi lisätodisteena oli Jeesuksen näkeminen. Bire abangaba mu gihe cye rero kure ibirenze mu byanditswe ibo babonye Yesu n'amaso yabo. Tämä on viimeinen tapaus. Johannes Kastaja oli joutunut syyttämänä vankilaan. Johanna Mubatiza bamushinjije yuko yakoze ibintu bitari byo bamushyira muri prison. Ollessaan vankilassa hän tuli epävarmalle mielelle. Oliko Jeesus sittenkään luvattu Messias? Ari muri prison rero yagize gushidikanya gukenya aribwira ati ese koko Yesu niwe Messias yabasezeranijwe. Joka vapauttaa
maailman synnin vallasta. Niinpä hän lähetti luonaan käyneet opetuslapsensa Jeesuksen luo kysymään, oletko sinä se vai pitääkö meidän toista odottaa? Viva ngomgare uko yoherezo mwe mubigishwa be kujya kubaza Yesu ati ese ni weho cyangwa tugomba kongera gutegereza. Raamattu kertoo. Bibliaa hari kibivugaho. Luukkaan 7. luku. Muri Luukkaan gice cya 7. Jakeesta 20 eteenpäin. Luukkaan 7. gutura kuri 21 gukomeza imbere. 27. Miehet saapuivat hänen tykönsä ja sanoivat, Johannes Kastaja on lähettänyt meidät, sinun tykösi kysyy, oletko sinä tuleva vai pitääkö meidän toista odottaa? Luka 7:20 avuga bati, basohoye kuri Yesu baramubwira bati, Yohana mubatiza dutumyeho ngo ni wowe wa wundi ukwiye kuza cyangwa dutegereze undi. Sillä hetkellä hän juuri paransi useita taudeista ja vitsauksista, ja saa pahoista henkistä, ja monelle sokealle hän antoi näön. Nuko muri uwo mwanya akiza benshi indwara n'ibyago n'abadayimoni n'impumyi nyinshi arazihumura. Ja vastasi ja sanoi heille, menkää ja kertokaa Johannekselle, mitä olette nähneet ja kuulleet. Sokeat saavat näkönsä, rammat kävelevät, pitalliset puhdistuvat, kuurot kuulevat. Kuolleet herätetään ja köyhille julistetaan evankeliumia. Arasubiza ati nimugende mubwire Yohana ibyo mubonye n'ibyo mwumvise impumyi zirahumuka abacumbagira baragenda ababembe barakira ibipfamatwi birumva abapfuye barazuka abakene barababarirwa ubuntu abakene barabwirwa ubutumwa bwiza kandi hahirwa uwo ibyanjye bitazagusha. Kun Jeesus muistutti annetuista kirjoituksista ja lisätodisteena, siis lisätodisteena. Jeesu yabibukije ibyanditswe kandi abahereza ubundi buhamya cyangwa se ibindi bimenyetso. Osoitti mitä tapahtui. Yaberetse ibiri kuba. Tämä riitti Johannekselle. Ibingibi byari bihagije kuri Yohana Umubatiza. Mutta nuo sanat autoa se, joka ei loukkaannut minuun. Alku aja magambo ngo hahirwa uwo ibyanjye bitazagusha. Tarkoittaa myöskin meille sitä, että hän ei aina toteuta meidän toiveitamme. Bisobanuye no kuri twe yuko buri gihe ntago ariko azahora ntago ariko buri gihe azajya asubiza ibyo twasabye. Jeesu oli valmis antamaan lisätodistuksen kansalaisuudestaan. Yesu yari yiteguye kongera gutanga ibindi bihamya bishimangira uwo ari we n'ibyangombwa bye. Johannes oli jo saanut sellaisen, mutta Jeesu antoi sen nyt tässä tilanteessa uudelleen. Yohana we yari yahawe ibindi byangombwa k'umwuka wera yamanikiwe, ariko Yesu hangahe yongeye amwigaragaza bwa kabiri. Mekin tarvitsimme tällaisia uusia kokemuksia, ei vain kerran, vaan uudelleen ja uudelleen elämän matkallamme. Natwe mu rugendo rwacu dukeneye ibimenyetso n'ibyangombwa nk'ibi ngibi apana inshuro imwe ahubwo buri gihe na buri gihe mu rugendo rwacu. Me luimme, että, tai kerroimme, että sähköposteja oli tullut noin 1000 sivua aikaisemmin. Twasomye kandi tuzi yuko muri ibi bimenyetso Yesu yaratanze mbere yuko avuka zari impapuro zigera mu gihumbi na 400. Minun raamatussani on Jeesuksen ajan jälkeen annettu lisätodisteita meille vielä noin 350 sivua. Muri bibiliya zacu rero mbere Yesu amaze gupfa baduhaye ibindi bimenyetso noneho by'isezerano rishasha birimo impapuro zirenga 300. Eli yhteensä noin 1400 sivua meillä on todisteita Jeesuksesta. Rero ufashe isezerano rya kera n'isezerano rishasha dufite ibihamya birenga 1400. Antakaamme kirjoitusten ja pyhän hengen vaikuttaa ja johtaa elämäämme. Nuko rero tureke ibyanditswe byera n'umwuka wera aba aribyo bikomeza kuyobora ubuzima bwacu. Joka uskoo ja kastetaan tulee pelastumaan.
kuko uwizeye akabatizwa mu izina rya Yesu azakizwa. Yesu Kristo nimesha. Amen. Mu izina rya Yesu. Amen.